Näin siirrät kirjan ladattavaksi Pratsam Reader-sovelluksella Android-laitteella. Tarkista, että verkkoyhteys on hyvä, eli olet esimerkiksi Wi-Fi-yhteydessä. Avaa sovellus ja jos et heti ole kirjahyllyn sivulla, siirry sinne. Paina haluamasi kirjan kuvaketta. Saat esille listan, jossa kolmantena kohtana on Lataa. Valitse se. Saat näytölle uuden ikkunan. Siinä pyydetään vahvistamaan lataaminen vielä valitsemalla Kyllä. Latautuminen kestää muutaman minuutin. Sen jälkeen voit kuunnella kirjaa ja myös avata sen ilman verkkoyhteyttä, esimerkiksi lentotilassa. Vaikka olet ladannut kirjan laitteellesi, se poistuu eräpäivään mennessä.